näin finaali on tapahtunut, nuorten finaali. Ottaa piikkipaikalta pyöräyttää, piikkipaikalta pyöräyttää ja sitten kakkospaikalta pyöräyttää numero 52 Esse Silvasti ja siinä sitten 81. Kuittaamaan Kollisen Anne, joka huomenna ajaa Pieksämäelläkin kilpaa Tuusniemen kakkonen 9 täältä ja nyt siellä sitten 6-7. Suonen jo Nurhelo, joka on TT Suonenjoki Volvonen, joka Sinikko Ihatsu Anne sitä ulkoa ja sitten siellä vähän pyöritään ja nyt tämän kolmeneloon. Sitten me 7-8 Väisäsen Jukka-Pekka hakemaan kolmospaikkaa, kyllä, eli nousee kolmanneksi ja siellä pääsi 8-2, sitten onko se Heino pitää kuitenkin 8 ihatsuja, eli toisella korvalla kuunnellaan, että Hiltti lähtö numerolle 2-4, eli 2-4. 124, no jo, Heiskasen Tomin Opeli, Joensuun mies laskee siinä menemään tuolla omassa ylhäisessä yksinäisyydessä. Ja sitten siellä myrskyvaroitusta, sitten numero 22 Hiltusen Janne on siinä kakkospaikalla, numero 29 Huskasen Henri laskee siinä sieltä numero 50. Ja näin tullaan sieltä ja konepelti pystyssä 29 Isokangas, 24 Räsänen ja 27 Polvinen olivat nuo kolme, jotka menevät siitä. Ja nyt tulee sitten asennussavut 26:lta ulos ja selälleen siinä pää suoralle tultaessa. Ei muuta kuin siellä numero 90 Samuli Säävällä pitää tuon ykköspaikan sitten numero 5 kanssa. Koistisen Juha-Matti on siinä kakkos. Ja nyt mennään kahdella pyörällä ja ei kun selälleen. Siellä mennään nurin niskoin tuossa. Pääsuoran jälkeessä kaarteessa ensin kahdelle pyöräläisen Jari olisi menossa B-finaaliin ja sitten numero 27 Polkisen Mika Polman moottorikärpäyttä urheilaa tuolla BV-llä. No totta kai se on C-finaalipaikka, joo, kolmossa ja C-finaalipaikkaa menossa, kun siellä nyt sitten yksi auto pakenee paikalla lisää. Kun A-finaaliin tästä numero 66 Aukan Niko ja sitten Leiviskan Matti 89 siinä menossa B-finaaliin. Muita on nyt tästä kulmasta sitten päässyt näkemään. Ja seuraavaksi sitten pykäläisen Risto numero 39, eli Hassisen Jari. Ja ei muuta kuin Pekkaa Paasta ja sitten lähdettiin, eli näin numero 21 Huttonella ja nyt tullaan sieltä ja ei kun selälleen siihen katsomon eteen, eli näin siitä tullaan.